Ollaan Jukiöstin kirppiksellä. Ja täällä on tämmönen äijätori. Mennään kattoo niitä tavaroita. Itseasiassa kyllä kävin tässä jo, mutta kuvataan tää nyt teillekin sitten. Täällä on nimenomaan roinaa. Täältä saattaa löytyä ihan mitä vaan. Löytöjäkin. Vanhaa ja uutta sekasi. Halpaa ja kallista. Täällä on kyllä ihan kaikenlaista. Siinä on semmonen puinen. Tää ilmeisesti kuuluu niinku johonkin. Niinku integroituna. Niinku nää nyt yleensä kuuluukin. Sitten. Siinä on steippi. Mä mietin tämmöstä, mutta se on aika kallis. Ja sit se vaikuttaa vähän kuivalta. Tää ei välttämättä oo kovin hyvä enää. Sitten en osta. Teippejä on siinä kyllä isolla. Ja no kaikkea on. Siinä on retrolamppu. Hei. Siinä on joku lämpörele. No, ei se nyt tuu sieltä. Tuossa olisi tommonen pyörivä tarjotin, se voisi olla hyvä noille, kun tekee tuotetestejä, niin. Mutta se on 10, niin en mä nyt, se on aika isokin, en mä nyt sitä lähde ostaa. Mennään kattoo rojuja. Täällä on roinaa kyllä. Tää on vielä semmonen perinteinen vanhan ajan kirppis. Et niinku tänne tuodaan tosiaankin ihan kaikkea. Mä ihmettelen sitä, että miten nämä ihmiset on jaksanut niinku roudata tämmöstä roskaakin tänne näin. Et otettu vähän liian kirjaimellisesti sanonta, että toisen roska on toisen aarre. Mut joku raja sentään. On täällä siis tietenkin jotain ihan kivoja juttuja, mutta paljon on semmoista, mitkä olisi voinut kyllä ihan suoraan roskiikin viiä. Kiitos, kiitos. Naisten yksi. Itse asiassa nyt mä tulin väärin päin. Mun olisi pitänyt tuolta aloittaa tietenkin ja silleen mennä, mutta mennään nyt näin.
Mikä ihme. Olisiko tää kirppis kierros sellainen, että ei yhtään bengalin tiikeriä tuu esiin? Täällä en ole kyllä ikinä sellaista nähnyt. Siinä on tuollaista juoppuastiaa, hyvin. Miksi? Miksi? Siinä on kyllä. Mikä lie? Tämä just ei tarkoita tämmöstä roinaa. Kai se joku ehkä haluaa. Tuskin. Mitä? 15 euroa. Mulla on itse asiassa tämmöset samankaltaiset. Ei näin. Ne on vähän painavammat kyllä. No. Siitä. 8 eurolla laatukeitin. No tää varmaan on kyllä ihan hyvä, että siinä ei ole sitä EU-pakottamaa 15 minuutin rajaa. Vai mitä se on? Onko se nyt 45 minuuttia vai mitä se on? Tämmöstä roinaa täällä yleensä jo on. On niinku just vähän tämmönen perinteisempi kirppis tämä. Mikä on just kiva, koska täällä oikeesti voi tehdä, kun näitä rupeaa penkoon, niin voi löytyä oikeesti jotain kivoja juttuja. Mä oon kai tehnyt täältä ennenkin video, mutta siitä on jo aikaa, niin kiva tehdä tämmönen katsaus uudelleen. Tulis nyt joku semmonen täällä vastaa, että ei tuolla ei oo sitten kun vaan. No käydään tääkin kyllä nyt läpi, kun voi täällä jossain jotain olla. Siis niinku, kuka tuo niinku myyntiin? Eihän tossa on niinku mitään järkeä. Et luulis, että niinku se on helpompi roudata sinne roskikseen, mihin se kuuluukin, kun tänne tuodaan. Tietenkin pitää kierrättää, joo, mutta siis sitten kun se on loppuun käytetty, niin ei silloin enää. Ja sitten täällä on huonekaluja.
Ei se peellä, että sukasin kuuluu voida paremmin. Se kostuttaa tavallaan hyvin huomioon. No ei nyt löytynyt mitään ihmeellistä. Juu, kyllä. Joo, moi. Joo, semmoista siellä oli. Semmosta oli joo siellä kirppiksellä, ei se... Ei ollut nyt semmosia löytyjä, että ainakaan osunut silmään, kun mä tolleen pintaraapasin niitä. Mutta siellä voi oikeesti olla, kun oikeesti alkaa penkomaan, niin kysyä, voi löytyä. Vaikka mitä. Joo, tämmönen katsaus täältä Jokioiselta tällä kertaa. Täältä tehdään.